Taku, ei kannata ottaa sitten bännejä peleissä. -1000 eloa, kyllä mä en tiiä. Joo, mä tiiä juuri hetken. Ai, tää nyt tuli testattua. Nyt tuli testattua. Joo. Siilo. Kaikki pila. Siilo jää. Dinkattu, dinkattu. Tosi lovia pari siellä punaisella. Ne on just komeja. Ne on komeja. Tässä yks punaus osuu. Frackere. Moro paskoille. Tuosta ois kyllä fragmovin tehty. Musta seinä. Eikö osu päähän? Eikö naps vaan. Nousko päätä ees? Noin. Ei oo kyllä kenttä. Eka, voi vittu! No, siellä mun takana se jäi. Ei, donit. Muista ei oo dataa. Muista, ei oo dataa. Tähellä kyllä vittu, ku se on midiä. Penäyttö heilumma. Mä heitti mua ykösen päähän vaikka toi äijä. Joo. Nyt mulla alko rundi. Mä menin ostamaan, niin 20 sekunnin ostoaika on päättynyt. Ankka, no niin. Siellä vähän vaan sovittu tälleen pojaa. Hashtag gamiin. Joo. Joo, en nähny, ei sitä vihuun lisää jo päähän. Kaksi kertaa sua päähän. Mitä vittu on tämä jätkä tekee? Mitä se kaukakaa? Kauka on varmaan paskalla. Mulla on niinku kaikkien mukaan, mulla on 31 pingi, kaiken mukaan. Mut mulla pätkii ihan, en pysty edes pelaamaan. Man's entering the wheel. Nautiskelilla. Jaotus on priretti voittamaan. Nautiskeli tää karvopiper. 5000. Kattakaa ton Urho pingistä, ei edes näe kokonaan, kun se jotenkin bugaa oli olleen. Tää on mun mielestä. Yes. Söikö tuolta 7? Iso. Nois. Yes. Nättiä päätä. Come on. Tässä herkko. Herkko vettä maratonia. Kunnia kierras, kunnia kierras. Ei oo perkele, jos ei oo pakko. AKT sammuta! Siellä on yhtä kivääriä. Bossi oli ja AKT. AK tuossa. Ei mä otin famasiin, kun koitin M-E-tä rämpöttää. Tossa Anterilla on AK sinne. Jollakko. Tossa on naatti teet. Aha! Top tracker vehvi ja bottom tracker Antero. Väärin päällikki sun näitä. Niin. Älä on nyt. Vittu. Ei tappo jo vittu. Voi vittu. Ehi. Kuuluisat viimeiset sanat. Voi vittu. Siltä vesi vika, vesi vika hallu. Ei oo, se on ruumissa. Alapuolella. Saitti. Ove mint. Oh. Niin lovia. Tuolla on sabu. Aha. Herkku hyvästi. Juveilla on tota askelia. Ai! Vittu, kun on tappuussa. Alla. On mieltä. Squeaken. Hey!